Sinä turpa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Tunnen ilmassa jo selvästi tuoksua. Muumipappa, katso tänne! Hemmuli tutkaili, olisiko sade nostanut uusia kasveja esiin. Niiskuneiti tarpoo onnellisena Muumitalolle päin. Hän aikoo mennä Muumipeikon kanssa rannalle. Peikka! Isä, mikä sinua riivaa? Häh? No mitäs? Paska Muumipeikko. Kuulosti ihan siltä kuin olisit sadettunut. Häh? Saa nähdä, tuleeko vielä toinen. Kirjoitan parhaillaan näytelmä. Kirjan nimi on Maailman eläimet. Edellinen näytelmäni hän oli suuri menestys. Makustelin vuorosanoja. Jo aurinko nousee ja terkku tuossa astelee. Aurinko nousee ja terkku tuossa astelee. Hieno replikki, mutta voisiko sitä parantaa? Rosalina. Roskakoriin. Peikka. Löysitkö jotain? No en mitään mainittavaa. Oi kaunis. Oletko sinä vieläkin tyhjin käsin? Minua. Minua. Oi, minä. Peikka, mitä sinä puuhaat? No? No tuo nyt ei ainakaan ole näkinkenkä. No ei. Miksi kaivat sen esiin? En minä tiedä. Näyttää vanhalta esineeltä. Ei kovin kummoin. Sesam, tule ulos. Oo. Taivaan vallat. Kamalaa. Varo, niiskuneiti. Minarri. Hallevala mjognetin. Hahai. Tulitko sinä ulos tästä lampusta? Milu. Oletko oikea lampun henki? Itse ei. Satukirjassa lampun henki on toisen näköinen. Hattat lapso ihmiehnu malleloa tennät sidottot. Ei, kirjan kuva on ehkä huono. Ihmiehnu malaikioa on jääneloainin. Jaa. Sittenhän voit toteuttaa minkä toiveen tahansa. Ne viot nidientinun. Minä kaivoin sinut hiekasta. Syti kremmäätimelo jällis. Hatsu maltuni just tukki tien. No, mitäs me nyt oikein teemme? Pyydä hengeltä jotain, mitä olemme aina toivoneet. Hetkinen. Kaulakoru. Tuesotte viot nidien. Odota. Ai. Minä en ehtinyt vielä sanoa, millaisen kaulakorun minä haluan. Matoviot. Uknit sumrosiasti vlog meirukset ne ahtsakikäni siikoi. Siivätis, haisseet rohaatin aukkuut, näet ihmistä sydäntä vetämin. Ihaha, Evo herra, mudra.
Kiitos Aladinin, etten kertonut lapsukaisille pääseväni keskiyöllä lampusta omin voimin. Muuten en olisi saanut pahaakaan rauhaa. Hoho, hyvä, että osaan lukea ajatuksia. Niinpä tiedän, mitä sinä toivot. Perse reikä! Nuuska, aloitetaan. Hetton hattynetätin saatokoi. Voitko tuoda taikurin tänne? Vai taikurin, totta kai. Mitä asiaa sinulla on taikurille? Minä luulen, että turvallinen paikka lampulle löytyy vain toiselta planeetalta. Ja sinne lampun voi viedä ainoastaan taikuri, ei kukaan muu. Olipa kova työ. Taikuri on pian täällä. Oi kiitos. No näkemiin sitten taas viikon päästä. Taikuri suostui viemään taikalampun tuntemattomalle tähdelle, ja se oli hyvä. Olisikin ikävystyttävää, jos kaikki toiveet toteutuisivat.